Morjesta ja tervetuloa takaisin tälle kanavalle, joka on se ykköspaikka, josta löytyy hyvät ja ajankohtaiset tiedot liittyen myyntiin ja asiakastyöhön. Jos tää on nyt kokonaan uusi tuttavuus, tai minä olen kokonaan uusi tuttavuus sulle, niin kannattaa ihan ihmeessä tilata tää kanava, koska se on ilmasta ja toisekseen niin tää on hyödyllistä sit sun myyntiuran kannalta. Okidoki, eli käydään asiaan sitten. Eli kun juhlapuheet lähestyy ja soittaminen perjantaisiin. Ja heti alkuun mä voin sanoa sit se, että kun kuvitellaan vaikka nyt jatkossa, että käsitellään tätä asiaa niin kuin perjantaista, eli viikonloppu niin kuin lähestyy, okei? Eli kun se perjantai-aamu koittaa, niin ole silloin heti 9 toimistolla soittamassa, tai siis heti kun saa soittaa. Eli 9 aamulla soittamassa minimitauoilla superintensiivisesti, ja minimitauoilla tarkoitan siis sitä, että ihan 1-2 taukoa ja maksimissaan joku 5 minuuttia, niin sinulla säilyy sitten semmoinen momentum koko ajan. No miksi näin? No sen takia, koska asiakkaat on paljon kiinnostuneempia sun asioista, kun on vielä perjantai-aamupäivä, kuin se, että ollaan perjantai-iltapäivässä. Ja tämäkin tarkoittaa sit sitä, että ne asiakkaat ei vielä ajattele sitä viikonloppua siinä aamupäivällä niin paljon kuin sitten siinä iltapäivällä. Koska ne on kuitenkin joutunut kuvitella vaikka, että ne on joutunut menemään töihin, niin niille ei ole vielä sitä mindsettiä sitten, että okei, mitähän, että mun pitää vielä tehdä tähän enää jotain töitä ja kaikkea tämmöistä. Niin ne voi vielä, ne on vastaanottavaisemmalla tuulella silloin. No, sit kun se perjantai-iltapäivä tulee, vaikka kello 1 jälkeen sovitaan näin, kun ihmiset on tullut töistä, niin teknisesti syömästä, niin teknisesti ajatellen ne on edelleen siellä töissä, mutta ne ajattelee vaan koko ajan sitä viikonloppua ja tekee vaan sen, mitä ehkä pitääkin. Ja tää on nyt se, missä tässä pitää olla siis tarkkana. Eli sen takia mä sanoin, että soita aina, kun on perjantai kyseessä, niin silloin perjantai-aamupäivällä niin intensiivisesti kuin voit, koska asiakkaat saa silloin kiinni ja asiakkaat kiinnostuu. Ja se on ihan päinvastaista, mitä tapahtuu sitten perjantai-iltapäivänä tai just tämmöisen juhlapyhän aattona. Just edellä mainitusta syystä, että mitä kaikkea kivaa sitten keksitty just silloin juhlapyhiksi ja mitä sitten tapahtuu viikonloppuna ja tämmöistä. Että ei se niin kiinnostava kuin se sun tuote tai palvelu onkin myynnistä, niin en ehkä kuuntele sitten kuitenkaan niin tarkasti. Ja tää ei ole nyt mikään tämmönen, että kyllä sä pystyt nyt tekemään ihan hyvin kauppaa silloin perjantaina, ihan milloin vaan. Tää on ihan mun oma kokemus tästä asiasta. Tää ei ole nyt mitään tämmöistä, mitä sillä tavalla, että mä yritän lannistaa sua ja sä oot varmaan tosi hyvä closer ja tosi hyvä myyjä. Mutta se villakoiran ydin on vaan siis se, että mikä on mun omat kokemukset tästä työstä. Ja sen takia mä edelleen sanon, että soita perjantaina aamulla kaikkein intensiivisemmin, koska se perjantai-iltapäivä on hyvinkin haasteellista, jopa mahdotonta tai vaikeaa saada ihmiset kiinnostumaan. Saati, että sä saisit jotain kauppaakin sitten vielä aina. Okei. Ja ikävintä tässä on sitten vielä kaiken lisäksi se, että ihmiset ei välttämättä edes vastaa puhelimeen perjantaina iltapäivällä, näin. Okei, jos sä oot semmoisessa yrityksessä töissä, että siellä on siis tämmöisiä järjestelmiä, että ne soittaa esimerkiksi vaikka 50 numeroa yhtä aikaa, ja sitten kun sieltä joku vastaa, niin sitten sulla tulee ne tiedot tähän näin, ja sitten sä puhut joku tyypin kanssa, sit voit heittää saman tien silleen, joo, Mikko Tuomi täällä soittaa, moro. Näin, ja sit vaan se normaali spiikki, no kyllä sä tiedät. No, mut anyway, tästä on nyt sit kysymys. No, mikä siis nyt neuvoksi? Mitä siis tehdä? Mitä sit jos tapahtuukin näin? Eli mä peräänkuulutan nyt vielä tätä asiaa, koska tää on erittäin tärkeetä. Eli soita silloin aamupäivällä, tai oli se nyt sitten perjantai tai joku aatto, niin soita silloin aamulla niin intensiivisesti kuin olla voi, koska silloin sä voit saada sitä kauppaa. Jos näin ei käy, niin meillä on olemassa myös vaihtoehto, ja se on soittaminen lauantaisin. Okei, tää kuulostaa tosi ikävältä, ja se kuulostaa silleen, että pitääkö mun nyt oikeasti tehdä tätä työtä 6 kertaa viikossa. Mutta tähän on hyvä syys, koska jos perjantai niin aina menee pieleen
tämän jutun takia, tai just se aatto niin kun tulee, joku juhlapyhä aatto, se joudut silloin mennä soittaa. Niin lauantai soittaminen on just oikea tapa tehdä, kompensoida sitten se tulos sit sillä lailla, että jos se perjantai se aatto menee pieleen, niin soita sitten niin kun lauantaina. Mä en nyt tarkoita siis sitä, että sun pitää niin kun tehdä sitten vaikka tämmönen koko päivä työ siitä, niin kun siitä sitä lauantaisoittelusta, että sä voit esimerkiksi vaikka niinku kerran kuussa niinku tehdä näin, tai vaikka kaksi kertaa kuussa. Että meet sinne vaikka, niinku, sovitaan vaikka, että meet sinne vaikka 11-12 aikoihin, jos on aamuvirkumpi, niin me aikaisemmin, mutta kuitenkin, ainakin meillä aikoinaan saatiin soittaa perjantai, ei kun anteeksi, meni päivät sekaisin, lauantaisin sitten niinku 10 eteenpäin näin. Että oot siellä vaikka niinku muutaman tunnin, pari-kolme tuntia, ja sitten lähdet kotiin. Ja mä voin kyllä sanoa, että se vastaanotto silloin on huomattavasti niinku parempi kuin perjantai-iltapäivällä. Ihmiset niinku on hyvällä tuulella, on viikonloppu menossa ja kaikkea nauttii auringonpaisteesta. Tai riippuu tietenkin, onko se nyt kesä, syksy tai talvi vai milloin soita tai kevät. Mutta kuitenkin tää on niinku nyt se, niinku se homman ydin. Eli soita niinku välillä lauantaisin kanssa. Et ei siitä niinku haittaa niinku varmasti niinku oo. Ja varmasti niinku kanssa saat tämmösiä niinku hyviä bonuspisteitä sitten kanssa niinku esimiesten niinku silmissä, että sä oot käynyt joskus soittamassa lauantaisin, koska mä oon ite huomannut kans sit sillä tavalla, että ihan hyviä tuloksia on niinku tullut. Jos et sä nyt jaksa olla sitä kahta kolmea tuntia sitten niinku töissä, niin sä voit vaikka tehdä sitten tämmösen niinku sopimuksen itsellesi, että kirjoitat siihen alas itsellesi, että et vaikka kahden tunnin tai vaikka puolentoista tunnin sisällä teen 3 kauppaa ja sitten lähden pois. Näin. Et siis keinoja on, mutta pitää ehkä mennä vähän niin kuin oman mukavuusalueen ulkopuolella. Mä myönnän sen, että siis ekan kerran kun mä menin soittaa lauantaisin, niin se tuntui oikeasti tosi hassulta ja se tuntui tosi oudolta silloin perjantaina iltana, että ai niin, munhan pitää mennä huomenna töihin, mutta kaikki meni niin kuin ihan sitten niin kuin hyviä, ja yleensä siellä oli kausitaan muuta useitakin mun työkavereita niin kuin soittamassa ja kaikkea tämmöistä, ja soittolistutkin oli parempia, näin. Mutta mä itse asiassa tein tästä lauantai-soittamisesta vielä niin kuin erikseen videoon, niin voidaan tehdä siitä ihan vaikka syvä analyysi, näin, että mitä silloin kannattaa niin kuin tehdä, mitä ei kannata tehdä, niin päin pois. Alright, eli tämä video oli ihan käytännössä niin kuin ihan tältä osin tässä. Jos tykkäsit tästä, niin ihmeessä kannattaa peukuttaa. No kyllä en tiedä, miten peukutetaan, mutta kuitenkin annoin esimerkin. Sitten tilaa tämä kanava, se on hyödyllistä. Ja sitten kanssa kelloikaneja koskettamalla saat sitten aina heti tiedon, kun uusi video on laitettu linjoille. Ja näitähän tulee siis ihan joka viikko. Näin. Sitten on toi mun Instagram-kanava, eli puhelinmyyntijutut. Sitä kannattaa ruveta seuraamaan, siellä on hyvää behind the scenes -materiaalia, eli miten niin kuin teen niin kuin näitä videoita ja kaikkea semmoista, ja sitten toisekseen niin laitan sinne kanssa hyviä tämmöisiä myyntimeemejä, asiakastyömeemejä, niin ihmeessä kannattaa myös seurata kans sitten sitä. Ja jos nyt tuntuisi jostain syystä siltä, että tämä nyt ei ollut ehkä tämä video ihan niin kuin sun juttus, niin tutustu tohon tai tohon videoon, niin ehkä jompikumpi noista sitten niin kuin on parempi. Jos ei kumpikaan niistäkään, niin sitten katso sitten joku muu video. Näitä videoita siis riittää. Okei, hyvää myyntiä, hyvää vointia, kaikkea hyvää. Kiitos, moi!